Kosketuksen etuoikeus. Tämä Daniel Bikas-kokoelman käsin tehty persialainen matto lepää mustalla silkkipohjalla, joka on sileä ja syvä kuin hiljainen yötaivas. Tämän pimeyden keskelle ilmestyy ensimmäinen teksti, joka on kudottu tummansinisellä silkillä käyttäen vanhaa roomalaista kirjasintyyliä. Kirjaimissa on klassista arvokkuutta, mutta tummansinisen ja mustan vähäinen kontrasti tekee niistä vaikeasti havaittavia. Heikko kontrasti pakottaa katsojan kumartumaan lähemmäs, etsimään ja ponnistelemaan ymmärtääkseen viestin. Teksti kuuluu: pimeydessä sisäinen valosi loistaa vielä kirkkaammin ja ohjaa sinua saavuttamaan jotain merkittävää. Suoraan tämän haalean roomalaisen tekstin päälle ilmestyy toinen kirjoitus, braille-käännös, joka on kudottu mustasta ja sinisestä villasta. Jokainen piste kohoaa pieninä, tarkoin toteutettuina kohoumina muodostaen kohokuvioisen pinnan, jota sormet voivat lukea varmasti. Kun näkevät ihmiset joutuvat ponnistelemaan haalistuneiden roomalaisten kirjainten tulkitsemiseksi, sokea lukija voi välittömästi tavoittaa viestin merkityksen kosketuksen avulla. Näiden kahden kirjoituksen välinen vuorovaikutus luo voimakkaan pohdinnan havainnosta, etuoikeudesta ja saavutettavuudesta.